No niin, no sit vaan kaikille. Joo, ja siitä se on. No käs joutus vähän äänimuutos. No, mitäs muuta? Vedetään trickspejä, no ei. Svarmi yrittää. Ainahan Svarmia yrittää. Ja olen 40 prestiin. 49. Ja shift 50. 40. Joo. Niin pitää. Kuule nubi. Tyyppi 25. Vitsiä. Omalla osaa haukkua. Tyyppi 25 sellulla. Ei kukaan pärjää sua vastaan. No ei pärjää. Se oli kyllä tuo oli vitsi. Matis, tuo oli kyllä ihan niin vitsi. Ja kiire. Me täällä nyt kerran noin laajat. Pisti. Ja pelasin käyttäjät. Pelasin käyttäjät nyt. Mikä se oli? Twisti. Twist 5, mutta nyt on. Suomi. Se on englantilainen klaani, nyt siellä puhutaan suomea, mutta tiiä. Mäkin otan pallista. Tässä siisi. Oliko tuolla Foregrippi Sniperissa? Oli. Tai enää kiva, kun vedettäis snipereilla, koska mä vedän Svarmeja snipereilla. No niin, jumala. Ei tuota asettaa. Appakaa nyt minut. Minä tulen tuolla. No niin, kuka sitä alkaa sniperit pelaa mukaan? Mua vastaan. No, joo! Siis tää yksi koneeskelee ja sitten muut vetää sniperit. Mitä aika noloi. Häh? Niin, muut vetää sniperit, niin sit yksi tulee B. No lopettakaa tuo sniperi, tää on ihan huono paikka. Siis murmelikuus. No niin, ja nyt siitä tulee sen virhainen hammatte. Ja siinä oma miinuksella ja tästä. On kovaa. Niin. Nyt tää vetää epäilen sitä, mut sit tulee sivusta. Katohan noitte ykköstä miten paljon tappoja. Vähän just. Tää on muuta. Katsotaan sitten sopii. Miten tuli kuolee? Tää on mun ensimmäinen statsi, tai peli, missä mulla menee tosi huonosti. No niin, siinä mulla ei ikinä mennyt näin huonosti, ei ikinä. Silloin kun minä sain peliin, niin meni tuplasti paremmin. Mulla oli hei plussilla kun eka peli. Mitä helvettiä? Joo, tästä ei lopetella tätä videota. On mennyt vähän roke, mutta ei se mitään. Klaania. Mitäs muuta ja lopettaa taas heti kun tuon 50 sekuntia aika. Ja kohta. Ja klaani kirjoittakaa YouTubeen, niin löydätte nyt. Ja siitä sivusta hän tässä lopettelee ja tässä muuta ja tässä vähän loppupeli ja tänne mitään käteen. Nyt laitetaan tuohon. Tapetaan se kuolaan ja nyt käydään tonne päin ja